Moikka, mun nimi on Marttiina ja nyt lähdetään GTA 5 ja muita syksyn mahtavia uutuuksia odotellessa purkamaan pahimmat täpinät ja tärinät hieman aktiivisemman arvostelun pariin. If you're alive, if there's anyone alive, this is Sam Yao from Able Township. Ready? Zombies Run mobiilipeli saa paatuneemmankin sohvaperunan ylös ja ulos lenkille. Juoksupelissä pelaaja elää post-apokalyptisessa maailmassa, jossa zombit ovat vallanneet naapuruston. Zombies Run on erilainen juoksupeli. Siinä on ensinnäkin huikea tarina, mieletön äänimaisema ja kaikista parasta pitää juosta pakoon zombeja. Juoksun aikana pelaaja saa ohjeita korvanappiin sekä varoituksia lähestyvistä zombeista. Samalla pelaaja kerää mukaansa tärkeitä tarvikkeita, esimerkiksi lääkkeitä tai vettä, joita tarvitaan tukikohdassa elämän ylläpitämiseen. Parasta pelissä on zombiaadit, eli zombit voi aivan sattumanvaraisesti hyökätä ihan milloin vaan, ihan missä vaan. Should be a quick, easy run. You know what happens when you say that. Whatever happens, we'll handle it. We always handle it. If there's anyone alive there, just run. Run! Peli mittaa juoksen keskinopeutta ja zombien lähestyessä on pelaajan kiihdytettävä vauhtia. Jos zombit saavat kiinni, pelaaja kuolee. No ei sentään, pelissä ei voi kuolla. Kiinni jäätyön pelaaja menettää kaikki siihen mennessä kerätyt tavaransa. Mayday, mayday, mayday! Going in hard! Brake, brake, brake! Mikä olisikaan parempi motivaattori pistää jalkaa toisen eteen kuin takana jahtavat zombilaama. Lenkitreeni ei ole ikinä ennen ollut näin hauskaa. Puolesta tunnista tuntiin kestävät missiot huijattavat hetkessä, kun pelaaja uppoutuu uuteen jännittävään maailmaan. Jokaisessa missiossa jatkuva koukuttava tarina ja sankaritehtävissä onnistuminen takaavat sen, että uusi juoksuinnostus myös pysyy mielekkäänä. Jokaisen juoksutreenin lopuksi pelaaja päättää, miten hyödyntää keräämänsä tarvikkeet. Tarvikkeella voi parannella puhelimesta löytyvää tukikohtaa, esimerkiksi rakentamalla sairaalan. Tai tukikohdan aseistuksen vahvistamiseen. Peli tallentaa myös juoksureitit, kilometrit sekä muun muassa kulutetut kalorimäärät, jos sellainen kiinnostaa. Welcome home, Runner 5. Se oli siinä! Toivottavasti piditte arvostelusta ja menette itekin kokeilemaan tuota peliä, koska se on ihan huikea. Mun nimi on Marttiina ja ehkä nähdään boksilla. Moikka!